surullista on se, että 4 heittoa näistä kisoissa ja 1 onnistui, ja se on aika lailla se suhde, mikä Paolo... Taira kokoonpano 22-31 välierissä. Susantiikka ja Shinge Sri Lanka oli jo 10 vuotta sitten kakkonen Ateenassa. Olla vahvoilla. Uskon kuitenkin, että Felix tulee olemaan tässä suvereeni sen jälkeen. Jälkeen, että alta pois. Ensimmäisen 100 metrin jälkeen kaarteen jälkeen Veronica Campbell vielä ehkä aavistuksen verran johti kilpailua, mutta sitten lähti Alison Felix tulemaan. 21-81 on tämän kauden oli edellinen Felixin ennätys. Eli Veronica Campbellille hopeaa ja Susantiikka Jaya Singh heittäytyy loistavasti pronssille, joten niinpä tämä jo 10 vuotta arvokisoja 100 metrin tilastoja kun tarkastelee, niin tälläkään ei vielä päästä kaikkien aikojen 10 parhaan joukkoon. Niin kivenkova se tilanne on, ja Jaya Singh heittäytyy sinne juuri ennen Tori Edwardsia. Lähtö alla, ja hän todella pelasi varman päälle. Vähän konttaskin vielä kiihdytyksessä, mutta sen jälkeen kun pääsi vauhtiin, tämä toinen satane on jotain ilmiömässä, on täysin ylivoimainen. Tässä loppusuoralla tulee huikeita eroja, niin kuin nyt nähdään, että loppusuoralle tultiin aika lailla yhtä aikaa, ja puoli sekuntia tuli Campbelliin sitten tässä toisella satasella. Ja Helsingin puolesta voi olla onnellinen. Vilppi lähtö satasella. Kyllä, hänet riskattiin siellä Johanna Mannisen kanssa samassa erässä, ja nyt sitten tulee Ateenan kakkospaikan, Sitin kolmospaikana saatu eteenpäin, ja tässä vielä tulokset. Ja Edwards tämän juoksun, Richards tämän juoksun ehdoton pettymys. Häntä povattiin tuonne mitalikolmikkoon, ja näin kävi karvas kalkki nyt tällä kakkosmatkalla sitten. 400 metriä ei päässyt juoksemaan. On huikea nainen tämä kyllä. Satasellakin 11.01 tänä kesänä. 4.49.70. Järjestys uusiksi, joten nautitaan tästä. Yksi huikea kenttälajifinaali on täällä jo käyty. Siellä kävi niin, että edellinen mestari ja 2 vuotta voittamattomana ollut Tatjana Lebedeva löysi tänään häntäkin paremman naisen.